Tervetuloa. Joo, siinä on sitten isäntä Jussi tässä kuvassa. Hän on kuulemma kovasti haaveillut, että hänestä olisi tullut kiekkoleijona. Mutta sitten kun kasvoi, niin alkoikin toi musiikkihomma enemmän kiinnostaa. Joo. Mailla kuin mailla. Mailla kuin mailla. Tässä on Minna tässä kuvassa muksuna ja siinä maistuu makaroni Minna tytölle. Hän on nykyisin rouva Halme. Mallimarkkinoilla pyörii ja tekstintekijänä tunne. Se on jännä muuten toi paketti- ja makaroniosasto, että muksut tykkää siitä. Se on jännä muuten. Niin, no ei siinä tietysti maussa voi mitään vikaa olla, kun se ei maistu miltä. 16-vuotiaana Jussi jatsaili jo Porissa. Joo. Kokoonpanolla Zambas. Kuvassa on sitten vasemmalla Lehtosen Hessu, Halmeen Jussi, Sillanpään Tapia ja Markkulan Hessu. Markkula Täällä meidän Markkula. Se et ole kertonut, että sä oot soittanut muissakin bändeissä. Melkoinen bambi. Hienoa. Ei se kaikki Tuukka taustanauhoilta näköjään. Niin. Kiva Hessu, kun pääset sinäkin tulemaan. Joo, siitä on tässä tämmönen porukka. Ja sitten joo, niin kuin sanottu, niin nuori perherouva tuli tässä, herra ja rouva Halme siis, viime joulukuussa. Pysyykö se kärryillä? Ei ne ole pysynyt enää mailla halmeilla. Joo. Kakku oli korkea ja komea, mutta komeat oli myöskin häät, joita on vietetty Tampereella. Aika komeakerroksinen kakku kieltämättä. Joo vain. Ja sitten tuosta löytyy Halmeen perheen halivietti, suuntautuu muun muassa heidän tarukoiransa. Tämä on siis niin, että Laila äidin ja Sepon tarukoira. He halailee villakoiraa, niin kuin säkin halailet villakoiraa, kun oot meillä kylässä ja nukut sängyn alla. Teille niitä riittää. Niin. Mut hei, tehdäänkö sillä tavalla, että pyydetään Minna istumaan tänne ja Jussi päästetään lauteille, kun siltä se käy. Ympärilläs näet sen kaiken kauneuden. Jos haluat vain, niin annan sen. Tunne tää on yhteinen. Usko vain sä tiedät sen. Käännä katsees näin. Me kuljetaan valopäin. Pimeys tuo mukanaan yksinäisyyden. Heippa. Heippa. Heippa Minna. Mä sanoin, se on mallipuu sekä sepäksi, vaikka sä oot niinku malli paremminkin. No Täytyy niin. oikasta, kun joku kuitenkin sanoo, että ei se ole puuseppä. Mutta se mua kiinnostaa, että tosiaan sulla on vauveli tulossa heinäkuussa jo. Eli yli puolen välin ollaan, kun ollaan keväässä näin pitkällä. Ja melkein. sitä ei kyllä kauheasti. No on se siellä. On se. Se on niin hieno se asia. siellä. Tervetuloa hänelle kovasti. Koko porukka toivotamme. Niin kuin Jussi sanoi, tuleva veronmaksaja. Hyvä sellainen. Aivan, nimenomaan. Nyt se lähtee. Jussi on kova säveltää ja sovittaa, mutta kumpi sovittaa riidat paremmin? Ei me tykätä riidellä. Ota nyt ihan hetki. Oota. Tässä on mitään hätää, kun heinäkuussa vasta tulee. Vartoo vähän. Sanotaan, että minä. Sä oot hyvä sovittaa riitoja. Juu. Valtakunnan sovittelija. Se käy ihan hyvin. Hyvä. Kerran vielä Jussi, että moro. Terve. Vielä kerta. Kerta. No niin. Sä oot kova musiikkimies. Niin, kovasta en tiedä, mutta musiikkimies. Niin, mutta niin just. Kyllä joo. Sä oot säveltäjä ja tommonen lauluntekijä, mutta hei, kumpis teidän huussollissa sovittaa riidat paremmin? Kyllä se Minna on. Niin hän väittää. Hei, mitä sä luulet, että Minna sanois, jos sä tuut keikalta kotiin ja ilmiselvästi haiset soitolta? Tiedätkö, on mennyt vähän keikka pitkäksi ja näin, niin mitä se vaimo sanoo sulle kotiin tulo terveisiksi? Niin mä oon hirveän vähän tehnyt viime aikoina keikkoja, että mä oon keskittynyt tuohon studiotyöhön, mutta kyllä mä luulisin, että ei se varmasti mulle kauhean vihainen siitä olisi. Että tekis vielä yhden pienen. Ja ehkä näin, mutta en mä usko, että siitä mitään ongelmaa tulisi. Ei puutu peliin. Ei varmastikaan. Kysymys kuuluu, että mitä sä sanot, kun Jussi tulee keikalta kotia haisee ilmiselvästi soitolta? Ja kassissa kilisee vielä korkkaamaton tämmönen nuottiavain. Siitäkin on niin pitkä aika, kun Jussi on ollut viimeksi keikalla, kun on tehnyt vähän erilaisia hommia. Sun äänessä on haikeutta selvästi, kun lähtee pois maleksimasta. Heinäkuussahan se syntyy. Mutta jos oletetaan, että mitä mä sanoisin. Kyllä mä sanoisin silleen, että men nukkuun siitä. Niin, mitäs Hiltunen? Alan miehen, joo.
Et isompia rähäköitä ei synny siitä. Ei jaksa. Soittajan vaimo pitää sietää kaiken näköistä. Kyllä. Terveisiä. Kumpi päätti ensin, että tuostapa otankin itselleni oikein virallisesti puolison? Kumpi on tehnyt sen päätöksen niin kuin tykönänsä? Jussi. Eli sulla ei ollut mitään tietoakaan. No oli, mutta kyllä mä uskon, että sillä oli varmaan niin kuin aikaisemmin semmoinen olo, että... Selvä. Mikä jottei? Kyllä mäkin hänen. Kiitos. Kumpi se Jussi oli, joka teistä ensin teki semmoisen virallisen päätöksen, että tuon mä otan, tuo on minun? Mä tiedän, mä oon ihan sekaisin, että tulee niin kovaa sinfonia, mutta mun täytyy nyt kelata vähän tätä asiaa. Joulukuussa oli häät. Puhutaanko me nyt naimisiin menosta vai Joo, siitä, että kumpi teki sen lopullisen päätöksen, että tosta mä nappan itselleni nyt niinku elämänkumppani. Mikä kysymys. Kyllä on tosi vaikea, mutta sanotaan näin, että kyllä se minä olin. Mikä se hei olisi Jussi huusholliin liittyvä asia, jonka sä hallittet paremmin kuin Minna? Kyllä sä esität aika vaikeita kysymyksiä. Nää on tämmöisiä. Tiedät, toiset vääntää ruokaa hyvin. Ja... Huusholliin liittyvä asia. Huushollihoitoa. Mikähän se mahtaisi olla? Pysyykö imuri kädessä? En mä usko, että se imurointihommakaan oikein olisi kyllä. Että anna mä hetken vielä mietin tätä, niin mä yritän kelalla tätä sellainen, että hän sanoisi sen oikein. Nimittäin niitä asioita on niin monta. Aivan. Mutta, no mä sanon sen imuroinnin. Minä sanon, että imurointi. Huushollihommista Jussi nimesi jonkun asian, minkä hän mielestään hallitsee sua paremmin. Alettiin kysymään häneltä huushollihommista, niin meidänkin muusikot veti nokanpää valkoiseksi tuolla. Ootas nyt toi... Ruoan laittoon se varmaan liittyy jotenkin. Ja ainoa, mitä se osaa oikein hyvin tehdä, niin on mummun semmoinen ruskea kastike. Joo. Tarvitaanko siihen vatkaimeksi niin kuin imuria jotenkin? Mitä? Hän puhuu imuroinnista. Koskaan, varmaan kertaakaan imuroinutkaan. Mutta hän väittääkin, että hän osaa sen paremmin, mutta hän pitää kyvyt piilossa. Saattaa olla, joo. Kiva tietää. Niin. Noin niillä käy. Sanonut ruoanlaittoa. Jäi selkeä. Otetaan tähän väliin vielä lähikuvaa Jussin naamasta. Se sopii mun mielestä. Noin. Saisiko makron päälle? Joo. Muusikot. Hop. Mummon muusikot. Joo. Muistuttaako Jussi näistä eniten, älä anna tuon äskeisen kysymyksen hämätä, Velto Virtasta, Remu Aaltosta vai Juha Kankkusta? Onko hän Velto Virtanen, Remu Aaltonen vai Juha Kankkunen? No ei ainakaan Juha Kankkunen. Ahaa. Sanotaan Velto Virtanen tällä kertaa. Ei tarvitse täsmentää. Joo. Mitä sä Minnan mielestä muistutat näistä kolmesta? Velto Virtanen, Remu Aaltonen tai Juha Kankkunen? Jaha. Mikähän mä näistä nyt sit voisin olla? Yhden se heitti niinku kättelyssä pois. Sanoi, että ei ainakaan se. Joo, eli mä tiedän kyllä, että siinä on kaksi vaihtoehtoa, että se on joko tää Kankkunen tai Virtanen. Mm-hmm. Kyllä kai mä se Kankkunen olen. Oi ei oo, se just sanoi, että ei oo Juhan Dagenseff. Ottakas pieni aaltoliike sieltä yleisö nyt. Tätä on Hyvin lähti liikkeelle. Se olisi laittanut sut Velto Virtaseksi. Ai. No, onko Minna tehokkaampi aamu- vai iltapäivällä? Kyllä se on huomattavasti tehokkaampi iltapäivällä. Tää oli erittäin helppo. Toivon mukaan. Oletko mielestäsi tehokkaampi ilta- vai aamupäivällä? Aamu- vai iltapäivä ihminen? Iltapäivä. Mun mielestä se on hauskaa, että hän heitti sen niin kuin itsestäänselvyytenä. Tää on helppo ilman muuta. Kai se niinkin sitten on. Onko uusi tupakkalaki Jussin mielestä kohtuuton, erittäin onnistunut vai älytön? Kohtuuton, just onnistunut, siitä älytön. juteltiin, mutta mun mielestä se on kohtuuton, mutta mikä sen toisten Jussin Poltatko sä? mielestä? No, Et nyt, kun sä oot raskaana, niin et tiedä. vähän aina silloin tällöin joskus. Hop. Mutta Jussin mielestä niin sanotaan, että
että järkevä. Järkevä, okei. Onko uusi tupakkalaki sun mielestä, onko se kohtuuton, onnistunut vai aivan älytön? Se on aivan täysin älytön. Loistava veto. Aivan täysin pieleen. Hyvä. Hei, miten hääkakkunne oli koristeltu ja kuinka monta kerrosta? Teillä oli komea kakku, justiin kuvissa katsottiin. Ai, kerroksia taisi olla aika monta. Mitähän mä sanoisin? Siis koristeena oli sokerista tehdyt joutsenet. Sen mä muistan varsin hyvin, mutta kerrosmäärä oli jossakin 5 tai 8 välillä. Sanotaan näin. Katsotaan, miten näin veikkaa. Kysymys kuuluu, miten hääkakkun oli koristeltu ja montako kerrosta siinä oli? Me nähtiin tuossa kuvassa, sitä vilauteltiin. Sä lasket 1, 2, 3. 5 kerrosta varmaan. Ja se oli persikan värinen. Ja sitten joku koristus yksityiskohta sieltä vielä tuli. Niin, no ne sokerista valitut joutsenet oli. Hyvä. Nyt erotiikkaa, rakkautta vai yleisöä? Yleisökysymys. Joo, tervehdys. Täällä oli meidän pupupaitainen tyttö. Mitäs nyt kysytään? Kumpi teistä tekee useimmiten aamupalaa? Aivan. Tämä on helppo. Ellei mä oon kipeä, niin aina minä teen. Onko Joka näin? ikinen aamu. Sä sairastat Kyllä. usein sitten. Niin. Ai sä oot se aamupalan tekijä. Selvä. Joo. Nyt tuli Onkiniemen porukalta kysymys. Kumpi tekee useimmin aamupalat teillä? Kyllä se Minna on. Kumman otat? Otetaanko yleisöltä vai erotiikkaa? Kyllä me voidaan ottaa sitä erotiikkaa. Tässä on nyt kaikki mennyt muutenkin niin pieleen, niin jatketaan siitä sitten vaan. Ei, tää on maailman helpoin. Meillä on tänään ollut näitä tämmöisiä klassisia kysymyksiä. Nyt tulee sellainen yksi. Aha. Minkä väriset pikkuhousut Minnalla on just nyt? Valkoiset. Tai ne on oltava. Kyllä ne pitäis kyllä olla. Joo, hän maalasi siellä piruja seinille ja sanoi, että hän valitsi erotiikan siksi, kun kaikki muutkin on mennyt pieleen tähän mennessä. Kysymys kuuluu yksinkertaisuudessaan, tiesikö hän, minkä väriset pikkuhousut sulla on jalassa? Juu. Minkä väriset ne on? Valko. Niin hänkin väitti. Ja Hiltunen usko tarkistamatta. Minä tiedän. Hiltunen tiesi. Hiltunen asuu samassa talossa, niin kyllä hän tietää. Niin. Nyt jäädään odottelemaan, mitä Jussi Pyykkinarulla tuo. liehu. Se on teille kai. Niin justi. Hei, onko sulla kysymys Anne ja Kari? Joo, kyllä. Karin kysymys paukautetaan tulemaan. Aha. Mikä oli se asia, mikä sai teidät yhteen? No se on ihan suoraan sanoen rakkaus. Entäs 1:30 sitten? Sitä heittää se hilpeäksi. Klassikko kysymys jälleen sarjassamme. Mikä oli se asia, joka sai teidät yhteen? Ja Jussi heitti yhden sanan. Täh. Täh. Ei. Väärin. Annetaan Annetaan arvo. mahdollisuuden. Yksi sana. No rakkaus. Hyvä. Jaha. Voit ottaa kuulokkeet pois. Nyt tehdään nuottihomma. Sun pitäisi kirjoittaa siihen Joutsenlammen 28 ensimmäistä tahtia. Joo. Ei kyllä. vaan, Joo. katsotaan tunnistaako Minna sun käsialas nuoteista. Sä voit tehdä sinne ihan mitä vaan, mutta tee mielellään nuotteja ja nuottimerkkejä. Yritän parhaani. Meillä on täällä pari sitten malliksi. Jotakin. Onko sulla tekniikka kirjoittaa yleensä nuoteille vai vedätkö hatusta? Kyllä mä vedän suoraan tästä näin. Onnistuuko sulta se, että sä et tarvitse soitinta, kun sä sävellät? Vai Joo, onko sulla... kyllä sekin onnistuu, mutta tietysti jos se on siinä mukana, niin aina se on niin kuin helpompaa kumminkin, että, mutta sellainen. Mä laitan nyt jotain Melkoinen helpotus. pientä ihan tähän vaan, ettei tää mene niin kuin liian vaikeaksi.
meidän studiolakimestarimme Risto Hiltunen on Noin, tehnyt tässä täällä näin pari on. mallia. Se on tossa. Joo, hyvä. kyllä se varmaan Pitäisikö meidän saada se riittää tuonne kuviin? Katsotaan. Eikö riitä, että tämä näytetään tuonne? Tämä on sinun. Joo, kyllä. Mä veikkaan, että se löytyy näistä kahdesta, nimittäin nämä muut on Riken tekemiä. Ai. Otetaan ne Okei. Jaha. Ja sieltä saapuu. Katsotaan, mitä herra on nyt säveltänyt. Okei, selvä. Terve Minna. Moi. Onko mennyt hienosti? On. Onko se vielä siellä? On se vielä. Ota ihan Siellä se on. Täällä on nyt 3. Miksi näitä sanotaan? Barbituraattia, kun mitä nää on? Jotakin sellaisia. 3 on, 1 on Jussin. Siellä on Jussin käsialaa nyt sitten 1. Ammattimaisesti niitä katsotaan. Hetkinen. Ei ole hetken pienää. Väärä laulu. Täällä on vielä 1. Ei se oo. Se on toi, tää. Ei, kun se oli justiin tää, kun hän sanoi, että ei mitään. Sä et edes vilkassa sinne. Mitä sä oot tänne? Katsonut sitä. Mitä sä oot säveltänyt? Enkä mä ollut kuin 15. Joo, ois toi pitänyt olla. Mutta hei, tää meni silti ihan kivasti. Leikki on tämmöstä. Nimenomaan. Mutta arvakkaa mitä. 8 ruusua. Terveisiä mennessänne, ottakaa kartta ja tikat mukaan ja jos mahdollista, niin veikää Koivusalokin mennessänne. Joo. Ja muuttakaa Lahdesta Lahteen. Kiitoksia Puurtisen Matille ja bändille ja Rikelle ja teille ja mitä sitten Timo tapahtuu? Kiitoksia kaikille hirveästi ja ensi torstaina tulemme taas pyynnöstä huolimatta.